Opekon kapteeni Markus Nenonen, kuulimme iloisia uutisia jatkosopimuksen myötä. Mikä vakuutti sut jatkamaan kerhossa? No varmaan se, että miksi vuosi sittenkin tein jatkon tavallaan, että mä viihdyn täällä ja perhe viihtyy täällä, niin, tai mä viihdyn niin kuin hallilla ja hallin ulkopuolella tosi hyvin. Että, ja täällä on, mä näen, että mä pystyn vielä kehittymään ja menee eteenpäin ja täällä saa hyvin vastuuta. Sitten kun pystyy niitä saappaita täyttämään, niin sitä myös saa sitä vastuuta, niin mä näen, että tämä on hyvä paikka jatkaa. Niin, Mika Toivola sanoi tuossa HPK-tiedotteessa, että näkee sinussa edelleen kehittymä pelaaja ja osoitat sitä joka päivä sitä tahtoa kehittyä. Niin, kun yleensä puhutaan nuoresta pelaajasta, joka kehittyy ja saat vähän kokeneempaa kaartia 29V, niin miten sun kohdalla vielä kehitytään? Niin, no ei, nyt ehkä mä oon nyt HPK-vuosien aikana saanut peliin niin sellaista muutakin kuin, että on kova laukaus ja näin, että on halunnut klassisesti semmoiseksi monipuolisemmaksi ja on siihen pystynytkin omastani mielestäni hyvin, hyvin kehittymään, että pystyy pelaamaan tilanteen kuin tilanteen periaatteessa. Nyt on oppinut varmaan viime kaudella ja tällä kaudella paljon tuosta AV:sta lisää ja saanut siinä vastuuta ja näin, mutta kyllä mä näen, että nyt taas kun saa sitä monipuolisuutta lisää ja tasaisuutta, niin sitten taas saisi sitä maalintekotehokkuutta ja tällaista kumminkin, että sitä mä myös ootan itseltäni, että sen saa sen perustekemisen niin laadukkaaksi, että sitten rupeaa tulemaan taas tehokkuutta ja maalejakin lisää. Niin, puhuit tuosta laukauksesta. Jo lauat noin 300 kertaa kaudessa ja nyt tahti on sellaisen 350. Onko tavallaan niin kuin sovittu jotenkin, että aina kun sulle tulee kiekko tuo hyökkäysalueella, niin saman tien lähtee? No ei sitä, ei varsinaisesti ole sovittu, mutta ehkä se on semmoinen, että moni se ketjukavereista ja kentällä oli, josta tietää, että kun mä saan sen kiekon, niin se on todennäköisempää, että mä lauon, kun taas sitten syöttäisin. Tietty välillä voisi myös syöttää, että siellä on saattanut olla monesti hyvässä paikassa joku muukin, joka olisi voinut tehdä vaikka tyhjiin sitten sieltä, mutta niin, se on silti vahvuus, että monesti mä koen, että kun mä oon niin hyvällä paikalla, niin sitten mä laukaisen ja kyllä siitä välillä saa ketjukaverilta palautteenkin, että olisi voinut syöttää, mutta toivotaan, että pitkässä juoksussa se kantaa, että paljon laukoo, niin se myös menisi maaliin. Että nyt vähän ehkä tarkkuutta niihin vetoihin lisää, niin saa lisää maaleja vielä. No HPK:n peli ja pistetahti piristyy ennen maaottelutaukoa. Millaisia syitä kapteeni on löytänyt siihen? No varmaan ihan niin kuin jo tässä meillä pidempi jakso, että me ollaan puolustettu hyvin. Että sieltä se kumminkin se koko homma lähtee, että puolustetaan paremmin, niin sitten ei myöskään tarvitse tehdä niin montaa maalia siihen, että voitetaan peli. Ja sitten taas kun puolustetaan hyvin, niin saadaan siitä vähän itseluottamusta ja sinne hyökkäyspäähän päästään. Ja nyt vaan koitetaan siellä pystyä pysymään pidempiä aikoja kiekossa ja saadaan sit sitä kautta lisää maalipaikkoja ja maalejakin. Mutta kyllä mä näen, että se puolustus on ollut se meidän kivijalka tällä hetkellä ja sitä pyritään jatkaa. Perjantai-iltana vastassa Vaasan Sport ja varmasti semmoinen kova kamppailu on luvassa siellä, niin millaisia ennakkonostoja on Sportista tehty tuolla joukkueen sisällä? No ei vielä hirveästi, mutta vähän tietty sitä, että ne on kumminkin pelannut nyt tauon jälkeen jo. Meillä on eka peli, että me ollaan koetettu saada nyt hyviä treenejä tuohon, että saadaan tavallaan, että ollaan hereillä heti siinä pelialussa. Ja he tietysti tulevat jo pelanneena, että siellä on vähän pelitatsia enemmän kuin meillä, mutta ei anneta sen vaikuttaa ja lähdetään. Kova kamppailupeli varmasti tulee, että siellä on myös vahvoja ja hyviä kamppailijoita, niin kuin sanoit. Ja veikkaan, että tulee kyllä hyvä jääkiekkopeli. Mitkä on sitten HPK:n se yksi avainvoitto on huomenna, jos yhden saat vaan sanoa? Hyvä startti. Kiitos, tsemppiä peliin. Kiitos.